Tosiaan ajattelin tutustuttaa kuulijat nyt tähän vapaaehtoismatkailun maailmaan esittämällä tutkimuksesta esiin otettuja asioita. Ensin ajatellaan tutkimusta sillä tavalla, että sehän syntyy käytännöstä, että tutkitaan jotain käytäntöjä ja siitä kootaan tietoa yhteen. Samoin tässä kohtaa on mainittava, että tutkimukset on hyvinkin kansainvälisiä tässä aiheessa ja aika vähän Suomesta loppujen lopuksi on tehty tähän ilmiöön. Lopussa esitän opinnäytetyöntekijän löytämiä asioita ihan tälleen inspiraationa sille, mitä tässä seuraavassa vaiheessa myös hankkeessa aletaan tekemään, eli miettimään sitä, mitä se voisi olla täällä Suomessa. Mitä tarkoittaa vapaaehtoismatkailu? Yksi kokoava määritelmä menee vaikka tällä tavalla, että matkailumuoto, mikä yhdistää sen perinteisen matkalle lähtemisen tarpeen täyttymisen, eli vapaa-ajan tarpeen täyttämisen ja mahdollisuuden suorittaa vapaaehtoistoimintaa. Ja yleensä tämä on tehty organisoidusti. Vapaaehtoismatkailun määritelmään lisättäisiin tämmöinen matkanjärjestäjän näkökulma. Se määritellään ostettavaksi matkaksi, jonka aikana on mahdollista tehdä vapaaehtoistyötä ja siinä kohteessa, mihin se matka on ostettu. Ja englanniksi näitä termejä käytetään, jos haluaa hakea lisätietoakin, niin on voluntourism, volunteering tourism ja myöskin community tourism. Tutkimuksista olen ainakin löytänyt tätä aihetta. Ja viime aikoina ollaan käytetty myös tämmöistä termistöä kuin volunteering for development. No, vapaaehtoismatkailija on se, joka monin eri syin lähtee yleensä organisoidun osapuolen järjestämänä lomalle tekemään jotain avustavaa työtä, tarjoamaan apua siinä kohteessa, jossa on tarve. Ja yleensä se on sosiaalisen tai ympäristöllisen toiminnan kehittäminen, se avun tekemisen kohde. Matkailija myös nauttii matkasta, mikä korostuu eräällä tavalla tutkimuksissa ja tutkimuksen yhteydessä. Yleensä matkailijan motiivi on se hyvän tekeminen toiselle, mutta myöskin se niin sanottu egoistisempi puoli, eli halutaan nauttia vapaa-ajasta tai omasta ajasta lomasta. Tässä esimerkki yhdestä tutkimuksesta, joka osoittaa sitä, että nämä tutkimukset monesti löytää niitä muun muassa motiivejakin siitä, riippuen siitä, että missä yhteydessä se tutkimustieto on kerätty. Ja tässä Seibert ja Benson tekivät tutkimuksen Afrikan mantereella käyneistä vapaaehtoismatkailijoista ja tunnistivat heidän motiiveinaan jonkin uuden kokeminen, myöskin tämmöinen afrikkalaisten ihmisten tapaaminen, koska oltiin siellä mantereella, oppia uudesta maasta ja sen kulttuurista, myöskin se, että sai asua toisessa maassa ja ihan vielä 5. motiivi tavallaan liittyy mielen hallintaan tai avartaa omaa mieltään. Nämä alla olevat muut motiivit on sitten koottu erilaisista tutkimuksista. Ja tyypillistä on, että matkailija etsii semmoisia altruistisia matkailukokemuksia, joita ei välttämättä saa, kun mennään massaturismin kohteisiin. Altruistisella tarkoitetaan sitä, että koetaan semmoinen toisen auttaminen ensisijaisesti. Itsensä kehittäminen on tyypillinen motivaatio vapaaehtoismatkailijalle. Myös sellainen
tunne on tullut esiin, että matkailija haluaa antaa takaisin jollekin yhteisölle, jonka hän on kokenut, että jossain elämänsä vaiheessa on ollut osa jotakin elämässä tapahtunutta. Yhteisö, tässä kohtaa puhutaan host community, eli se minne matkataan ja sinne lähdetään nyt sitten tekemään pyyteetöntä aputyötä. Osallistua yhteisön kehittämiseen on myös yksi motiivi, eli halutaan olla tekemässä jotain siinä kohteessa, joka auttaa myöskin sen kohteen kehittymistä ja niiden paikallisten asukkaiden elämistä tai elinvoimaa. Ja tämä liittyy myöskin nyt tämmöisen vastuullisen matkailun käsitteistöön. Puhutaan uudistavasta matkailusta, joka alkaa olemaan nouseva trendi nyt joka puolella maailmaa. No, tämmöinen etsii kulttuurin ymmärrystä tai haluaa oppia kulttuuria on yksi esimerkki tästä motiivista. Kulttuurin ymmärrys voi liittyä esimerkiksi siihen, miten jossain tutkimuksissa kertoi matkailijat, että olivat lähteneet semmoiseen maahan, jossa he törmäsivät niihin ihmisiin, joita nämä matkailijat omassa arjessaan työpaikallaan viettävät aikaa tämän maan ihmisten kanssa, mutta eivät koskaan ole oppineet ymmärtämään esimerkiksi heitä työtovereinaan. Ja sen takia olivat valinneet, että lähtivät sitten siihen kohteeseen, missä voisi oppia sitten ymmärtämään nykyistä työtoveriakin. Sitten live like a local on tietenkin trendi nykyään myös tuossa matkailussa ja nimenomaan sen autenttisen ympäristön, autenttisessa ympäristössä tapahtuva matkailu. Että halutaan oppia se kulttuuri siinä sen alkuperäisessä ympäristössä. Sitten tällainen vapaaehtoismatkailulle tyypillistä on myös tämmöiset perheelliset, jotka lähtee muualle asumaan perheisiin ja työskentelemään perheiden hyväksi, auttamaan perheitä heidän haasteellisissa kuvioissaan. Ja heille tämä motiivi on tämmöinen vertaiskokemusten jakaminen, koska heillä itsellään on myöskin tämän perhekokemus mukanaan. No, sitten tässä on yksi esimerkki Callananin ja Thomasin teoriasta, jossa he tekivät tämmöisen typologian, jota voitaisiin käytäntöönkin nyt soveltaa, kun aloitetaan vaikka täällä Suomessa miettimään niitä asiakasprofiileja. Ja heidän tutkimuksessaan hyvin selkeät 3 profiilia ovat nämä pyhittäjät, jotka on semmoinen ryhmä, jotka lähtee vapaaehtoismatkailun kohteeseen vain osoittaakseen, että he tekevät tällaista ja he halusivat tällaisen tavallaan henkilöbrändiinsä merkatuksi myöskin. Sitten on niitä matkailijoita, joita voi kutsua keskitason kulkijaksi, eli heillä on jokin vaikka hetkittäinen elämäntilanne, jossa he haluavat kokea ja lähteä tekemään jotain hyvää, auttamaan toisia toiseen kohteeseen, mutta eivät kuitenkaan ole niin syvästi sinne sukeltavia kuin nämä 3. profiilin matkailijat, jotka pitkälti elävät myöskin tämmöisen vapaaehtoistoiminnan ja vapaaehtoistyön arvomaailmassa ja toteuttavat siten matkansa useimminkin tämmöisen vapaaehtoistyötä suoritettavassa kohteessa. Ja nämä profiilit, kuten muutenkin vapaaehtoismatkailijaa, ei pidä kuitenkaan ajatella, että he syntyvät tämmöisen altruismin ominaisuuden kanssa. Tätä tulisikin korostaa. Altruismi ominaisuutena on siis sitä, että ajatellaan sen auttamisen halu niin voimallisesti, että tavallaan se oma itsensä jää tai oma itsensä kehittäminen tai tämän tyyppinen egoistisempi tarve jää kauas ja toisarvoiseksi. Tässä samassa tutkimuksessa sitten tutkijat toimittivat 6 erilaista kriteeriä, jotka ovat hirveän hyviä ohjenuoraksi myös niille, jotka haluaisivat lähteä kehittämään tätä vapaaehtoismatkailun konseptia.
siinä on mietittävä se, että mikä se matkan kohtealue on tai kohdemaa on. Kuinka kauan sitä matkailijaa, kuinka kauan se voi olla siellä kohteessa, kuinka paljon sillä on mahdollisuutta, kuinka paljon tarjotaan sille tekemistä tai kuinka paljon se mahdollisesti haluaa olla siellä ja näiden tarpeiden yhyttäminen. Kolmantena on tämmöinen kokemuksen fokus, joka tulisi selvittää nimenomaan tämän asiakkaan ymmärtämiseksi, että onko se kiinnostus ensisijaisesti se toisen auttaminen vai se oma kiinnostus vai ovatko nämä hyvässä tasapainosuhteessa toisiinsa nähden. Ja neljäntenä tällaiset toimijan edellytykset ylipäätänsä, onko siellä sellaista toimintaa tai työtä, mitä voidaan tehdä, joka ei tosiaankaan sitten ole mitään työtä, johon joka tapauksessa tulisi palkata työntekijä. Ja toisaalta toimijan edellytyksiin liittyy myöskin se, että onko siellä jotain, mitä annetaan vastineeksi sitten tälle vapaaehtoismatkailijalle, koska raha ei tässä kohtaa liiku siinä vapaaehtoistoiminnan tekemisessä. 5. tämmöinen kriteeri on aktiivinen versus passiivinen osallistuminen. Että onko se matkailija tulossa sinne, että se vain tulee ja ole, vai onko se aidosti tekemässä ja koko ajan aktiivisesti mukana siinä toiminnassa. Ja 6. on vielä tämä hyvinkin tärkeä, viimeisin mutta ei vähäisin, paikallisväestön panostus ja kuinka paljon paikallisväestö on mukana siinä vapaaehtoismatkailun toiminnassa tai osallistumassa siinä jotenkin ja kuinka paljon on tietoisia ja kuinka paljon se vaikuttaa paikallisväestön olemiseen ja elämiseen. Erittäin tärkeää myöskin tämmöisen vastuullisen matkailun aikakautena. No, mitä se vapaaehtoismatkailija tekee? Tyypillisesti tutkimuksissa kategorisoiden voidaan jakaa näihin otsikoiden alle kulttuuriset ja kulttuurihistorialliset entisöintitehtävät, muun muassa tällaista oli esillä, että kylätalon ympäröivän kiviaidan puhdistamiseen tai vaikka erilaisen rakennusten entisöintitehtäviin ammattilaisten ohessa ei kuitenkaan korvaamaan ammattilaista. Hoito- ja lääkintätyyppisissä aputehtävissä, erityisesti ulkomailla, semmoinen on mahdollista. Kaikki ei ole välttämättä määritelty laissa, että mitä tehtävää voi tehdä ilman, että sulla on jotain tutkintoa taustalla tai tällaista. Eli eläinten auttamisen kohdalla oli hyvinkin paljon merkittäviä tehtäviä, mitä vapaaehtoismatkailija voi olla mukana tekemässä. No, koulutuksen otsikoinnin alla esimerkkinä voidaan pitää vaikka tätä, että opettaja toimii tämmöisen kohteessa kylän koulussa ja työparina sille pääopettajalle tai jakaa sitä omaa osaamista siitä kohtaa, mikä hänellä on niin kuin tunne siitä, että hänellä on siitä annettavaa ja paikalliset ei sitä muualta saa. No, ekologisen suojelun ja ympäristöllisen avun tarjonta, näissä on hieman vivahde-eroa. Eli ekologinen suojelu voi liittyä esimerkiksi Brasiliassa ja sademetsissä on tiettyjä lajeja, joiden ylläpitämiseksi tarvitaan toimenpiteitä ja siellä on paljon vapaaehtoismatkailijoita käytetty ammattilaisten oheen tekemässä näitä toimia tai arktisen luonnonlajien huolinnassa. Ympäristöllisen avun tarjontaa on muun muassa tämmöinen puiden istuttaminen tai puutarhatöissä pitäminen tai maatilalla joidenkin tiettyjen vihannesten istuttamisessa tai vihannesten hoidossa. No, perhesiteitä liittyvä kategoria
korostaa sitten juuri näitä perhetehtävässä haasteita kokevia, niiden tukemista, ja oli muun muassa ihan tällaisia myöskin vammaisten yhteisöjen luokse on tullut paljon perheitä, jotka tukee sitten tämän vammaisten yhteisöjen elinvoimaa. Tässä esimerkkinä nettisivulta Thaimaassa on käytetty paljon vapaaehtoismatkailijoita, muun muassa näiden eri apinlajien säilyttämiseksi, ja siellä on isoja projekteja, ja nyt nettisivulla sanottiinkin, että 19 kuukautta sitten siellä on ollut viimeksi ulkomailta vapaaehtoismatkailijoita, joten he ovat ruvenneet tarjoamaan sitä nyt myöskin paikallisille enemmän ja ovat tehneet tavallaan siihen mahdollisuuden, että että paikallinenkin pystyy sillä hintatasolla osallistumaan tähän yhteiseen hyvään ja apua tarvitsevaan toimintaan. Nämä monet tämän tyyppiset kohteet, joihin vapaaehtoismatkailija menee tekemään, on tässä COVID-aikana kärsinyt valtavan paljon juurikin tästä resurssipulasta, että kun se jää ammattilaisten varaan nyt, mutta siellä on myöskin paljon sellaista työtä, johon on nojattu aikaisemmin, että siellä on matkailija saanut olla mukana tekemässä itselleen kokemusta. No, tämä vapaaehtoistyö koordinoituna matkailun muotona on ollut pitkään tuolla ulkomailla konseptoituna, ja esimerkiksi goabroad.com-sivustolla vielä vuonna 2005 siellä oli 698 tuotetta, ja 2018 niin oli pitkästi yli 1000, ja tuossa oikealla on vaikka 4 kategoriaa, jotka osoitti, että minkälaisia projekteja siellä on, ja projektin sisällä paljon erilaisia toimintoja, joita tarjotaan nimenomaan vapaaehtoismatkailijoille. Siellä yleensä on se hinta, eli vapaaehtoismatkailija maksaa päästäkseen johonkin kohteeseen tekemään työtä, ja nämä organisaatiot on valtavan isoja ja luotettuja siinä mielessä, että siellä on ohjelmat niin vakiintuneita, ja siellä on mukana nämä kuljetukset paikalle ja majoitukset ja muut vastaavat jo, niin siellä on pidempään toteutettu tämmöisiä. Tuplatorni-tapahtuma New Yorkissa ja tsunami on tietysti merkittäviä tapahtumia, jotka ovat vauhdittaneet vapaaehtoismatkailua, ja myöskin nyt tämä COVID, se on nostanut tämmöisen vapaaehtoistoiminnan arvon paljon korkeammalle monessa kulttuurissa, mahdollisesti myös täällä Suomessa. Nyt kun ajattelee menee näille sivustoille, ulkomaan kohteiden sivustoille, niin siellä on aika kivasti luotu semmoista tarjontaa, että voit valita minne kohden maahan meet, ja toisaalta siellä on myöskin kategorisoitu, minkä tyylistä työtä haluat tehdä. Eli sieltä kyllä hyvin pääsee näkemään sen volyymin. No, tämä matkanjärjestäjän näkökulma on tullut varsin myöhään tänne tutkimuksiin, ja sitä oikeastaan peräänkuulutetaankin enemmän, että mitä sieltä löydetään uutta tai mitä siellä tulisi tutkia lisää. Ja tämän rooli tämmöisen vastuullisen matkailun toteuttajana näyttäytyy hyvinkin selkeästi. Ja tässä on esimerkki tämmöistä Earthwatch-organisaation toiminnasta tuolla Perussa, Amazonin joen toimintaympäristössä. Siellä on hyvinkin paljon erilaisia eläinlajeja, joiden säilyttäminen on tällaisten projektien varassa, jossa on vapaaehtoismatkailijoita. Tämän tyyppisiä aika paljolti tulee näitä matkanjärjestäjän näkökulmaa, kun tarkastellaan noista tutkimuksista. Sitten tämä vapaaehtoismatkailu, se on kauhean myöhään loppujen lopuksi tullut tämmöisen kaupallisen toimijoiden toiminnaksi, mutta nyt ajatellaan, että Suomessa meillä aivan varmasti löytyy vastaavaa toimintaa, mutta kenties me ei osata kutsua sitä
matkailuksi. Opiskelija Anu Pitkänen teki omassa opinnäytetyössään, kokosi taulukkoon täältä Suomesta erilaisia tahoja, jotka on tehnyt vastaavaa toimintaa, mutta eivät kutsu sitä vapaaehtoismatkailuksi. Ja tässä meidänkin hankkeessa on tullut esiin esimerkiksi juuri Äijälä käyttää omassa toiminnassaan termistössä leiriä. Purola käyttää termistöä kulttuurinvaihdos, ja niin varmaan monesta muusta kohteesta löytyy erilaisia termejä, joita on käytössä, kun puhutaan vapaaehtoistoiminnasta tai työstä, jossa kuitenkin näkyy sen matkailun kriteerit, että mitä kutsutaan sitten matkailuksi, kun ulkomaalaiset esimerkiksi tulevat Suomeen tekemään. Anun tarkastelussa nämä kansalaisjärjestöt nousi esiin siellä. Sen vuoksi me ollaan tähän hankkeeseenkin tuotu myöskin tämmöinen tavoite, että selvitetään, että voiko esimerkiksi tulla tämmöisiä uusia liiketoimintamahdollisuuksia. No, tässä Anun opinnäytetyön liitteestä on koonnut tämmöisiä esimerkkejä näistä toimijoista. Täällä on maailmanvaihtoa, allianssia, AISECiä, kansainvälisesti vapaaehtoistyötä organisoivana, ja myöskin tuo Euroopan solidaarisuusjoukot ja jopa Suomen merimieskirkko voidaan määritellä siihen. Sitten muita tämmöisiä kaupallisia vapaaehtoistyön välittäjiksi Anu on luokitellut esimerkiksi Kilroy ja Go Explore, ja niiden toiminnassa korostuu tämä ulkomaille sijoittuvat vapaaehtoisohjelmat. Mutta juurikaan toisinpäin ne eivät tee, että Suomeen suuntautuisi kaupallista matkailua. Internet-alustoista on esimerkkejä kyllä maailmalta, Woof varmaan tunnetuimpana, jotka tavallaan tarjoavat sellaisen alustan, johon voi määritellä kohteita ja sitä työtä, mitä kohteessa voi tehdä. Ja sitten matkailija yleensä itse huolehtii aika pitkälti sen, miten sinne löytää. Ne ei aina välttämättä ole organisoitu isomman järjestön kautta. No, Suomen sisäinen vapaaehtoistyö on hyvinkin tyypillisesti nytkin näkynyt tämän hankkeen toiminnan aikana tullut esiin, ja varmaan tämä Metsähallituksen paimenviikot on näkyvin tämmöinen matkailu ja työloma, jota voi myöskin vapaaehtoismatkailuksi kutsua. Anu Pitkänen teki omassa opinnäytetyössään ihan alustavan kartoituksen työpajassa keräten siihen osallistuneita suomalaisilta ideoita, että mitä se voisi olla täällä Suomessa ja Keski-Suomessa, mitä täällä vapaaehtoismatkailija tekisi. Tässä on koottuna muutamia esimerkkejä. Ehkäpä tärkein tässä on miettiä se, että onko täällä kaikki mahdollista tehdä ihan tämän meidän Suomen lainsäädännön puitteissa, kuten esimerkiksi tämmöisten eläinten auttaminen, vai tarvitaanko siihen oikeasti sellainen ammattilainen, että siinä ei voi vapaaehtoismatkailija juurikaan olla tekemässä auttavaa työtä kyllä, mutta ei mitenkään pidemmälti ottaa vastuuta. No, miksi ylipäätänsä pitäisi lähteä mukaan tähän vapaaehtoismatkailuun täällä Keski-Suomessa ja tarjota omaa kohdetta toiminnan kohteeksi? Kyllä tyypillisesti tämmöinen oman toiminnan sesongin pidentäminen olisi mahdollista varmaankin, kun siellä olisi apukäsiä. Kylän elinvoiman edistäminen ja sitten näiden matkailijoiden tuominen sinne kylään, niiden osallistaminen siellä jo olemassa olevaan yhteisölliseen tekemiseen. Ja sitten tämmöisen talkootyön edelleen herättäminen voisi olla jotain, joka nousisi esiin tämän vapaaehtoismatkailun myötä. Ja tietty monia yrityksiä ja yrittäjiä kiinnostaisi se tekemättömän työn loppuun saattaminen. Monilla on työtä, johon ei ole kuitenkaan tarkoitus edes palkata työvoimaa, vaan just tällaisilla apukäsillä voitaisiin saada sitä aputyövoimaa.
Vapaaehtoismatkailijoista on tullut ystäviä sen jälkeen, kun ovat lähteneet ja on kansainvälisiä yhteyksiä ylläpitänyt. Ja ehkä tässä kohtaa voisinkin kysyä, että voisiko tämmöisen yhteisön projektiin nimetä se vapaaehtoismatkailija yhdeksi toimijaksi tuottamaan lisäarvoa yhteisölle. Esimerkiksi kylätapahtumissa tai kyläyhteisössä, jos tehdään jotakin, niin sinne paikannettaisiin vapaaehtoismatkailijalle oma sija. No, ketä nämä matkailijat on, jotka tulisivat sitten tänne Suomeen ja sinne mahdollisiin kohteisiin, joita tarjottaisiin heille toiminnan ympäristöksi? Koska vapaaehtoismatkailijat haluavat kokea sitä paikallista elämää, kulttuuria sen omassa aidossa ympäristössä. Tämä antaa mahdollisuutta erityisesti maaseudulle, mutta myöskin varmasti kaupunkilähiöihin. Modernit humanistit, kuten tuo Visit Finlandin käsikirjakin osoittaa, on semmoinen kohderyhmä matkailijoita, jotka haluavat kokea tämmöistä live like a local -elämystä ja myöskin kantavat huolta siitä, että haluavat olla tekemässä sosiaalista hyvää. Z-sukupolvi on se sukupolvi, jolla on alkanut olemaan jo puoliksi itsestään selvää tämmöiset kestävyyden arvot ja auttaminen ja tämmöinen sosiaalisen hyvän osallistuminen. Ja myöskin ulkomaiset opiskelijat edustaa monesti tätä Z-sukupolvea, jotenka meillä on Suomessa paljon ulkomaisia opiskelijoita, jotka voisivat olla myöskin potentiaalisia tekemään täällä vaikka Suomen sisällä nyt varsinkin COVID-aikana, kun ei paljon muuten kansainvälistä matkailijaa tänne tule. No, boomerit on se kansakuntamme kohderyhmä, joka kokee kaipuuta, nostalgian kaipuuta ja haluaa palata ehkä juurilleenkin. Tämän tyyppinen kohderyhmä voi olla muun muassa city-maalaiset. Ja mitä uuden ajan kohderyhmiä voidaankaan kohdata, niin jätänkin tämän vielä avoimeksi pohdittavaksi. No, vielä lopuksi, onhan vapaaehtoismatkailussa riskejäkin, nimenomaan silloin, kun puhutaan matkailun näkökulmasta. Eli se työ ei voi olla sellaista, johon palkattaisiin tekijä, eli vapaaehtoistoimintaa suorittavia ei saa käyttää rahantulon lähteenä vaikka osaksi yrityksen liiketoimintaa. Ja myöskään se vapaaehtoistoiminnan suorittaja ei voi korvata sitä ammattityövoimaa. Ja nämä on hirveän tärkeitä, että nämä on niin kuin tiedossa sekä sille toiminnan tarjoajalle, mutta myöskin sille matkailijalle. Ja jos vapaaehtoistoiminnan suorittajista onkin enemmän haittaa kuin hyötyä, niin sen takia pitää olla ne edellytykset kunnossa ja ennakoidusti suunniteltu ja tehty, jotta se voidaan välttää tämmöinen. No, joissakin kohteissa tietysti vapaaehtoistoimijat voivat olla usein vaihtuvia uusiin tekijöihin ja aina uudestaan perehdyttää niitä tekemään toimintaa. Vapaaehtoisen toimijan olot, jos ne on paremmat kuin paikallisasukkaiden, se ei ole kovin suotavaa. Ihan samalla tavalla kuin vastuullista matkailua ajatellaan, että ensisijaisesti on kuitenkin paikalliset ja vasta sen jälkeen matkailijat. Jos edulliseksi määriteltävä matkailumuoto, kuten monesti vapaaehtoismatkailu on, jos se on sen tulijan päämotivaattori, sen hyvää tekevä vapaaehtoistoiminnan sijaan, niin ollaan lähtökohdiltaan hieman väärässä jo. Ja jos matkailijalla on epärealistiset odotukset, siinä voi olla riskinsä, mutta nekin voi ennakoida, kun osaa sanottaa tarkasti, että mitä ollaan tulossa tekemään ja mitä siitä matkailija on saamassa ja kuinka paljon matkailija käyttää sitten omaa voimavaransa tai omaa aikaansa johonkin muuhun.
No sitten puhutaan myöskin tämmöistä matkailijan ilmastokuormasta, menemättä kuitenkaan siihen, että me ollaan täällä Suomessa ehkä merien takana, niin tokikin siinä kuin mikä muukin matkailu Suomeen, niin myös vapaaehtoismatkailulla voi olla sitä ilmastokuormaa. Toki siitä on tehty nyt tutkimustakin. Itse asiassa suomalainen tutkija on tehnyt siitä, kuinka paljon näitä päästöjä tulee riippuen siitä, mitä kulkuneuvoja käytetään, kun tällä Suomeen tullaan. No sitten riski on tietysti Suomen lainsäädäntö. Meillä edellytetään hygieniapassia ja tämän tyyppistä lupaa tehdä jotain työtä ja asiaa. Mutta kaiken kaikkiaan täältä lähdeluettelo, josta löytää paljon erilaisia tutkimuksia ja tuloksia niiden perusteella, mutta myöskin vapaaehtoismatkailussa haluan lopettaa kuitenkin tähän, mitä hyötyä siitä on, että itse ainakin uskon, että tämä hyötynäkökulma on kuitenkin isompi kuin mitä nuo riskit tuossa osoitti. Kiitos Minna. Toivotan yksi lyhyt kysymys tuosta, mikä tuolla on Jackin puolella ollut. Eli kuinka pitkään oleskelua kohteessa pidetään matkailuna, eli missä se raja kulkee? Hirveän hyvä kysymys. Matkailussa yleensä määritellään se vuorokausi tai yön yli oleminen sellaiseksi, että voidaan jo puhua matkailusta. Eli jos päiväseltään käydään, niin se ei välttämättä ole vielä sitä. Se on työlomaa, mutta onko se vapaaehtoismatkailua, niin en sanoisi sitä, että kyllä se yli yön pitää mennä, mutta ei ole määritelty tutkimuksessa sitä, että mikä se on se oikea aika. Niitä on valtavan paljon päivistä, viikoista, kuukausia. Kiitos Minna. Ja tuolla on myös muutama kommentti. Luen tästä. Eli vapaaehtoismatkailussa on, aivan kuten Minna mainitsikin, tärkeää huomioida eettiset kysymykset ja pitkän tähtäimen vaikutukset paikallisyhteisöön. Esimerkiksi lyhyet vapaaehtoisturismijaksot orpokodeissa tai muiden haavoittuvassa asemassa olevien keskuudessa ja jatkuva ihmisten vaihtuvuus voi pikemminkin vaikuttaa lapsiin negatiivisesti. Ja toinen henkilö kommentoi, että hyvä huomio. Tämä on todettu monessa paikassa maailmalla, mutta Suomessa ehkä asiat on paremmin, kun on vahva lainsäädäntö ja valvonta. Ei, että tämä täysin suojaisi väärinkäytöstä ja väärinkäyttäytymisestä, mutta ehkäpä niin, että tämä voisi olla Suomen vetovoimatekijä ja syy, miksi ulkomailta vapaaehtoisia tulisi juuri tänne. Ja tähän edelleen kommentti, varmastikin on juuri näin, ja tähän ongelmaan on törmätty globaalissa etelässä. Suomessa vetovoimatekijöitä ovat ainakin luonto, koulutus ja hyvinvointiyhteiskunta. Ja lisäkommentti vielä, myös kohteen ja isännän epärealistiset odotukset ovat riskinä, ei vain matkailijan epärealistiset odotukset. Vapaaehtoisiakin voi käyttää hyväksi tai kohdella väärin. Mahtavia kommentteja. Kiitos.